fitnessurheilu. No se on. This is fitness. Fitness kuuluu kaikille. This is beginner. Terve. Nyt alkaa täällä YouTuben maailmassa sellainen aikakausi. Nimittäin meikä Männynkäpy rupeaa tekemään YouTubea. En todellakaan niin kuin kenenkään teidän iloksi, jos siellä joku on tälle kanavalle ylipäänsä eksynyt. Mutta ehkä enemmänkin ihan vaan omaksi viihdykkeeksi. Ja myöskin siltä kannalta, että mun on ihan pakko ja mulla on siis aivan niin kuin pakottava tarve kuukausien harkinnan jälkeen tämmönen tempaus nyt tehdä. Ja sen tää ei niinku todellakaan ole mikään aivopieru tai mikään sellainen, että nyt mä oon viikossa kyhännyt tän kasaan, vaan siis mä oon ihan oikeasti miettinyt tätä kuukausia. Ja mulla ei ole aikaisemmin ollut rohkeutta tähän, mutta nyt mulla on. Mun nimi on Kauppisen Marjoriitta. Kaikki sanoo mua Rituks. Ja tää on Midlife Fitness-kanava. Eli MILF. Tervetuloa. Otetaan heti pari faktaa tähän tiskiin ennen kuin kerron, että mikä tämän kanavan tarkoitus minulle itselleni on. Eli mulla on teeaddiktio. Ja varmaan jonkun tason lisää aine, makeutusaine, addiktio myös. Näitä nimittäin kuluu jonkun verran, kuten teetäkin kuluu ihan hillittömät määrät. Varsinkin kisadietillä. Silloin siinä ei ole niinku tuon taivahan järkeä, koska silloin kaikki muut ilot on karsittu ja jostain se pitää se elämän ilo repiä siihenkin hetkeen. Joo. Sen lisäksi, että mulla on tuommoinen addiktio, irtokarkkiaddiktio on muuten myös ihan varmasti ainakin jonkinlainen. Pikkusen on rauhoittunut, mutta on sitä vielä havaittavissa vahvasti. Niin sen lisäksi mä rakastan kuule kesää ihan hirveästi ja mun kissoja. Tai meidän kissoja, meillä on 3 kissaa. Tässä on niistä kaikista vaikeasti vaikeasti häiriintynyt loru. Sitten on ne 2 muuta, mutta ei mennä vielä niihin. Mä tulin tänne meidän kesähuoneeseen. Tää on aivan ihana paikka, tää on mun lempipaikka. Ja täällä mä on niin työ kuin vapaa-aikanakin, koska täällä on ihmisen hyvä olla. Ja mä rakastan kasveja ja kukkia ja niitä täällä riittää. Ja kissat viihtyy täällä lisäksi, niin muuta viihdyn minäkin.
fitnesskilpaurheilu on todellakin kaikkea muuta kuin sitä kiiltokuvaa, pelkkiä silikonirintoja, jäätävän isoja huulia, metrisiä hiusten pidennyksiä, korkeita korkoja, kimallusta, upeita kilpailumatkoja, niin kuin, kaikkea sitä sellaista, niin kuin, mitä monet niin kuin, ihailee fitneksessä, niin tavallaan kun mun mielestä ja mun kokemana tässä on kyse kaikesta muusta kuin siitä. Se on vaan ikään kuin se viimeinen voitelu sen kaiken järkyttävän kovan duunin ja sen pitkäjänteisen sitoutumisen, joka päiväisten valintojen ja muiden oikeasti merkityksellisten asioiden lisäksi. Fitness on mulle opettanut nimenomaan sen, tai sanotaanko näin, että se on palauttanut mut maan pinnalle ihan semmoisten niin kuin perusarkisten asioiden äärelle, mitkä monilta meiltä unohtuu. Eli oikeanlainen ravinto, riittävä uni, lepo, palautuminen ja liikunta. Eli tässä tapauksessa fitnessurheilu. Toki siihen sisältyy muutakin elementtejä, mutta nuo on niin kuin minun mielestä ne 3 perusasiaa, mitkä on ihan tavan tallaajallakin omassa hektisessä arjessaan monien kohdalla pielessä. Ja mä väitän, että mulle fitnesskilpaurheilun pariin ajautuminen oli varmasti semmoinen niin kuin tietynlainen pelastus. Että nyt kun mä omaksun nämä tietyn tyyppiset tavat osaksi jokapäiväistä arkea, niin näin mä pysyn toimintakykyisenä, skarppina, terveenä, elämän iloisena lopun elämäni. Mutta se vaatii sen, että mä joka päivä valitsen sen elämän tyylin. Niin se on mun mielestä ollut ehkä se kaikista paras asia, mitä mä vuodelta 2023 sain. Mut joo, siinäpä tiivistetysti, että mitä päässä liikkuu just nyt. No niin, päästiin matkaan. Aina kaikki somettajat tekee tälleen. Kyllähän se sillä tavalla nyt on, että Kotler, jahti ja Vanhan liiton lauantai-makkuri. Ilman näitä ei suominainen pärjää. Lähtee. Elikkä tosissaan niin Jouni, me ostetaan sulle imuri tästä matkalta, niin sitten kun me ollaan siellä, niin se tällaisella siellä sitten imuri. Ja kuten naamasta saattaa näkyä, niin on muuten tullut viikonloppuna sitten syötyä oikein kunnolla. Perusirtokarkkeakin meni kyllä, no ihan hävettävän määrä taas, mutta ei se mitään, tää on elämää ja tälleen kehityskaudella off-seasonilla, miksi sitä nyt kukakin haluaa sitten omista juurisyistään kutsua, niin se on ihan sallittua. Mutta on se kisadietilläkin ihan sallittua itse asiassa. Mutta siitä mä kerron sitten niissä jaksoissa, kun mä kerron noista kilpailureissuista ja siitä, että
minkälaisia ne minun metkuttelut siellä oli. Joo. Tiedättekö, kun se on 1 mikä on 2 mikä on varma, että mihinkähän ei lähdetä ilman skandaalikarkkeja. Ja nyt voi olla, että pussin paino hipoaa 2 kiloa. Nyt lähtee. Kyllähän vaan. Siis aivan ihana tää kurkku oikeesti, siis Herpa Marella vielä, siis en mä parempaa oikeastaan tiedä, siis tää on niin ihana tää kurkku. Siis kurkku, vitsi kuitenkin aivan ihana kurkku. Jaa, ihana. Mut se vielä piti lisätä, että tällä kanavalla varmasti niin kun läsnä on semmoinen tietyn tyyppinen aitous koko ajan. Kuten nytkin näette, niin mä oon täällä. Nämä on muuten mun työhousut ja vapaa-ajan housut ja kaikki housut. Koko elämän housut on nyt jalassa. Mä pidän näitä, kun mä teen kotoa töitä, mä pidän näitä. Siis ihan ei ole tilannetta, missä mä näitä pidän. Paitsi salilla mä en näitä pidä. Mä en halua, että nämä menee rikki. Mutta tää on oikeasti mun everyday look. Eli en juuri arkena meikkaa. Enkä kyllä oikeastaan viikonloppuisinkaan, paitsi että tietenkin jos ollaan johonkin menossa, niin kyllä mä sitten pikkusen tykkään kammata johonkin suuntaan hiukset ja vähän jotakin pohjameikkilöitä laitella. Tietenkin sitten kun on kulmat laitettu ja ripsien pidennyksethän mulla on ollut vuosikaudet. Paitsi kilpailukaudella mä otan ne pois, koska se on vaan helpompaa näin ja sitten sen kisaluukinkin takia niitä ei kannata olla. Niin siinäkin mielessä tässä on nyt tää aitous läsnä, että ei oo ensimmäisenä ne niinku tämmöiset huulet siellä tiskissä, eikä oo hienoja kiharrettuja glamour-hiuksia, eikä oo meikkiä, eikä oo mitään superkalliita kaupallisen yhteistyön vaatteitakaan päällä. Tosin en sano, että kaupallisissa yhteistyöissä olisi mitään vikaa, mutta kun monilla on nimenomaan tämä käsitys siitä, että minkälaisia tämmöiset fitnessvaikuttajia mimmit on, niin nyt on sitten tullut kyllä toisenlainen täti tähän kenttään mukaan, että watch out. Mä väitän, että niin edelleenkin siis tällaisissa vaikuttajissa ei ole mitään vikaa, mutta koska minä olen tämmöinen keski-ikäinen jo, niin minulla on eri tyyli nyt. Mutta tulee paljon sellaisia hetkiä, että glamour on vahvasti läsnä. Se on niin läsnä, että mua jo yököttää valmiiksi. Näin. Joo. Että fitness kuuluu kaikille. Se kuuluu sulle ja sulle ja sulle ja sulle ja sulle ja sitten myöskin vähän mulle. Ja fitness on oikeasti yksi parhaimpia asioita, mitä ihmiselle voi tapahtua, joka välittää omasta fyysisestä toimintakyvystään. Se on niinku taivahan tosi ja se ei muutu se fakta ikinä mihinkään. Ja meillä on Suomessa erittäin korkeatasoista valmennustoimintaa ja koko ajan vaan paranee. Ja meillä on kaikki keinot, työkalut, osaaminen, toimintaympäristöt, mahdollisuudet.
tehdä ja toteuttaa tätä. Ja se on aivan ihana asia. Ja mä en malta odottaa, että mä pääsen levittämään tätä fitnessurheilun superilosanomaa teille kaikille. Siitä näkökulmasta, mitä mä oon itse kokenut ja minkälainen oli mun polku fitness-harrastajasta kilpaurheilijaksi. Ihan mahtavaa. Siis mä ootan tätä oikeasti tosi paljon ja musta on aivan sairaan siistiä, että tämä kontentti, mitä tälle kanavalle tulee, niin on just sitä niin rösöistä ja rosoista ja aitoa, räävitöntä, hillittyä, hallittua ja kaikkea siltä väliltä. Mä kerron ja näytän, miten ne asiat mun elämässä menee. Ja siellä tulee olemaan todellakin ihan kaikkea laidasta laitaan. Ja hyvä niin, koska siitä tässä onkin kyse. Aitoudesta. Joo aina.
jälkikasvuni kävi juuri katsomassa minua siihen malliin tuosta ikkunasta ja he näkivät, että minä puhuin tälle kameralle, niin nyt he ymmärsivät yskän, että kun kerroin aikaisemmin, että mami rupeaa tekemään vähän YouTubea, niin nyt he ovat kauhusta kankeina tuolla, kun tajusivat, että tämä hulluus on nyt todellakin alkanut. Ja niin on. Tämä hulluus on nyt alkanut. Ja se, että kuinka kauan tämä kestää, niin vaikea sanoa. Todennäköisesti se kestää niin kauan kuin se kestää. Eli ei mitään käsitystä. Mutta se mikä mulla on tässä tarkoitus, niin mä haluan tehdä tärkeistä, keskeisistä aiheista omat jaksot. Ja sit mä haluan kertoa mun vuoden 2023 kaikki ne kisaretket. Eli oliko niitä 9 kappaletta. Plus sitten, kun mulla on kisahaaveet keväälle 25 asetettu, niin mä haluan myöskin sitten sen kisavalmistautumisen, eli kisaprepin viikko viikolta, toivon mukaan, jos on oikein reipas tyttö, niin saada kuvattua ja kerrottua. Siihen nimittäin tulee jonkun verran twistiä, koska nyt sitten tehdäänkin asiat todellakin ihan uudessa muotissa. Mut joo, meinasin jo paljastaa yhden jutun, mutta enpäs nyt kerrokaan. Kerron siitä kyllä sitten, kun aika tulee.